Tervehdys! Tähän mennessä tapahtunutta. Voimakas tahtoinen ministeri noudataan yöllä klinikalle. Pian pääministeri ilmoittaa, että olojen liberalisointi on alkanut. Pääministerin ehdokas nimitetään voimaministerin tilalle. Tapahtumat sijoittuvat ilmeisesti johonkin Itä-Eurooppaan ja sitten koti-Suomeen. Perhe- ja peruspalveluministeri Krista Kiurun äitiysloman sijaiseksi on valittu kansanedustaja Aki Lindén. Onnea vaativaan työhön. Ryteikössä riittääkin puimista. Suomi on ilmeisesti Euroopan ainoa maa, jossa elokuvateatterit ovat kiinni. Ja THL esitti tässä jokin aika sitten ravintoloiden täyssulkua, joka olisi saatu voimaan ehkä helmikuun alusta, jos olisi toimeen tartuttu. No, nyt ei olla edes helmikuussa ja THL kannattaa jo ravintoloiden aukiolojen aikaistamista. Hyvähän se on, että politiikkaa ja ohjeita tehdään aina ajassa. Aluevaalien äänestyskattavuus jäi 47,5% ja voi olla, että sillä luvuilla ei ihan laumasuojaa saavuteta. Voipi olla siis, että sotesta tulee vielä uusia variantteja. Noin muuten aluevaaleista tuli perussuomalaisille iso mutku, mutta se kävi selväksi, että keskustaa ei ihan helpolla nitistetä. Tiede ei ole päässyt täyteen varmuuteen siitä, onko Marsissa elämää, mutta kyllä siellä varmaan keskustan tupailtoja kuitenkin pidetään. Mutta kyllä ne seuraavatkin vaalit sieltä tulevat, nimittäin ensi vuoden keväällä on jo eduskuntavaalit. Ja jos joku sanoo, että niihin on vielä pitkä matka, niin kevään merkit ovat jo ilmassa, nimittäin ministerien erityisavustajien joukkopako on alkanut. Ensin vihreän oksan perään säntäsivät keskustalaiset ja nyt ovat vuorossa sosiaalidemokraatit. Viimeksi Krista Kiurun erityisavustaja Matti Hirvola nimitettiin työ- ja elinkeinoministeriön viestintäjohtajaksi. Onnea matkaan! Aluevaaleissa vähäisintä äänestysinto näytti olevan Vantaa-Keravan alueella ja syy saattaa olla se, että ei siellä kaksoisvirran maassa ole oikein maakuntahenkeä. Sitä pitäisi nostattaa tietysti yhteishengellä ja yhteishenkeä voi kohottaa vaikka maakuntalaululla. Esimerkiksi näin. By the rivers of Babylon.